Moikka! Tervetuloa tekemään mun kanssa mattapilatesta. Mä oon itse täällä mökkirannalla ulkona auringonpaisteessa. Tarvit mukaan vaan joogamaton tai jonkun pehmeän alustan. Pyyhekki riittää, jos on tälleen hiekkaa alla. Ja mennään vaan. Mä selitän aina kaikki liikkeet, näytän myös mukana ja saatan antaa jotain variaatioita, jos on tarve, niin kuuntele ja katso aina sivusilmällä. Aloitetaan täältä maton päädystä, itse asiassa näin päin. Ja tästä näin kädet otetaan tähän eteen. Toinen jalka taakse ristiin ja lähdetään laskeutumaan hallitusti matolle. Voit ottaa kädet tälleen apuun ja rullaa vaan keskelle mattoa. Me aloitetaan satasella ja sä voit halutessasi tuoda ensin jalat koukkuun ja tästä lähteä tai sitten aloittaa täältä ihan suorasta. Nosta katsetta vähän ylös, leukaa rintaa, kädet nousee lantion korkeudelle. Kantapäät yhdessä, nosta jalkoja ylös ja lähde pumppaamaan. Hengitä syvää sisään ja ulos. Ja sä voit säätää vähän sitä, missä sun jalat on. Onko ne ihan ylhäällä vai alhaalla. Mutta kato, ettei lähde selän tuki pettämään. Vedät vahvasti sisään, vatsaa sisään ja ulos ja hengität. Kurota sormilla kohti varpaita. Mikään muu ei liiku kuin kädet. Vielä 2 hengitystä. Ja laske pää ja jalat. Kädet tulee ylös kohti kattoa. Nosta vähän varpaita kans kohti taivasta tässä tapauksessa. Ja lähdet rullaamaan nikamalta ylös. Pyöreällä selällä roll up. Kurota varpaisiin, vedä vatsaa pois reisistä, vahva scoop. Ja rullaa alas. Kädet käy pään takana. Takas ylös. Ja rullaa. Hiero oikeasta rankaa joka rullauksella. Ja kurota pitkälle. Paina kantapäillä vähän sitä mattoa vasten, niin saat takaketjua aktiivisemmaksi. Viimeinen rullaus alas. Kädet käy pään yli ja takas vartalon vierelle. Sitten mennään rolloveriin. Tän voi tehdä paljon pienempänäkin liikeratana, jos siltä tuntuu, mutta tuo kädet tähän vartalon vierelle, paina vahvasti tuolta olkavarsista asti matolle ja sitten lähdetään nostamaan ensin yksi jalka ja sitten toinen jalka ylös. Voit myös nostaa samaan aikaan, jos tuntuu, että tuki riittää. Ja tästä näin roll over. Jalat on linjassa maton kanssa. Avaa jalat, flexaa nilkkaa ja rullaa rankaa pikkuhiljaa alas. Vahva skuuppi, hallitse liike. Jalat tulee etuviistoon yhteen ja takas ylös. Flexaa ja rullaa nikamalta alas. Paina täällä ylhäällä aina vahvasti käsivarsilla kohti mattoa. Ja seuraavalla vaihdetaan vähän jalkoja. Eli jalat auki, taakse, jalat flexaa yhteen ja rullaa alas. Tehdään vielä 2 noin. Eli auki, nosta taakse, flexaa yhteen ja alas. Viimeinen. Rullaa ihan loppuun asti. Oikea jalka jää ylös.
Ja vasen jalka kurottaa pitkälle nilkkafleksissä. Avaa pikkasen tätä oikeata jalkaa auki kiertoa, eli polvea niin sanotusti ulospäin. Ja sitten lähdetään piirtää ympyrää sieltä lonkasta. Ja aina ylhäällä, stop. Ympäri, stop. Tähtää jopa vähän vastakkaiseen olkapäähän. Oikein venytät ja kurotat sitä jalkaa poispäin sieltä keskustasta. Ja vaihdetaan suunta. Vielä 2. Ja viimeinen. Ja saksaa jalat vaihdetaan. Eli nyt taas oikea jalka on matolla, venyy pitkälle. Pikkasen vasenta jalkaa auki kiertoo sisäreiden kautta ympäri. Toinen. Tehdään 5 per suunta. Jos lonkka loksuu, niin auttaa se, että oikein työnnät sitä jalkaa poispäin. Kurotat super pitkälle. Ihan kuin joku vetäisi sitä sun jalkaa pois. Ja viimeinen. Laske jalka alas. Tästä näin noustaan ylös. Keskelle mattoa. Kato, että sulla on tosissaan tilaa tuolla takana. Ja tehdään rolling like a ball, eli pallorullaus. Tässä on nyt 2 vaihtoehtoa. Sä voit joko tasapainoilla vaan tässä asennossa, eli nappaa sun nilkoista kiinni ja tasapainoille. Eli teet itsestäsi mahdollisimman pienen pallon. Voit aina välillä käydä koskettaa varpainpäillä ja tulla takaisin. Ja sit jos haluat, niin sä voit ottaa tähän keinahduksen. Eli keinahda taakse ja tuu takas ylös. Ja tasapainoille. Keinahda ja ylös. Pyrit tekemään mahdollisimman suorassa. Nosta lantioa ylös kohti kattoa tai taivasta. Aina takana ja palaa asentoon. Käytä paljon niitä vatsalihaksia, eli tosi paljon skuuppia. Napaa sisään ja ylös. Ja tehdään vielä viimeinen. Jää tasapainoilemaan. Ja tästä näin vatsasarjaa. Eli nyt tulee treenin ehkä tiukin osuus. Alright. Nappaa oikeasta jalasta kiinni niin, että oikea käsi tulee tähän oikeaan nilkkaan. Vasen käsi on tässä polven alapuolella. Vasen jalka yläviistossa tonne eteen. Kyynärpäät leveällä. Ja tästä näin vedä polvea kohti nenää, nenää kohti polvea ja vaihto. Eli single leg stretch. Venytät aina sitä toista jalkaa pitkälle poispäin ja polvea kohti nenää. Viimeinen pari. Double leg stretch. Molemmat jalat tulee koukkuun tähän vatsan päälle. Nappaa nilkoista kiinni. Tästä jalat ja kädet eri suuntiin. Veny pitkälle ja halaa takaisin. Mieti, että joku vetää sua toiseen suuntaan käsistä ja toiseen suuntaan varpaista. Viimeinen. Veny pitkälle. Välissä voit laskea aina päätä alas, jos tarvii. Se on täysin fine. Sitten mennään saksiin. Nappaa oikeasta säärestä tai nilkasta kiinni. Vasen jalka kurottaa pois. Ja tästä näin. Sakset. Ja vaihtuu. Vaihtuu. Ja hallitse vahvalla vatsalla. Kurota pitkälle. Venytä. Viimeinen pari. Ja pysäytä. Lower lifts, eli kädet tulee tänne kallonpohjan niskan taakse. Jalat suorana kohti kattoa. Laske pari senttiä alas ja nosta ylös. Venytä alas ja nosta ylös. Vielä 2. Huijasin, tehdään vielä 1. Ja sitten viimeisenä crisscross. Tuo polvia koukkuun ja nyt vastakkainen olkapää, vastakkainen polvi koittaa koskea. Eli pidä kyynärpäitä mahdollisimman leveänä. Kierrä sieltä keskivartalosta.
Ja muista hengittää. Viimeinen pari. Nouse vaan ylös. Ja sitten, nyt tuntuu vatsassa. Spine stretch forward. Tää on aina semmonen pieni palkinto ton vatsasarjan jälkeen. Eli nouset istumaan. Jalat maton leveydelle. Ja koita istua mahdollisimman suorassa. Ja sä voit ottaa kädet joko tähän hartioiden korkeudelle eteen tai pitää tässä sun edessä jalkojen välissä matolla. Tästä näin. Mietit, että sulla on tässä rantapallo edessä, jonka yli ja ympäri sä lähdet venyttää. Eli se on napahalu tavallaan tonne selästä läpi pois, kun sun jalat ja kädet kurottaa toiseen suuntaan. Ja sitten takaisin suoraksi. Ja jos sulla on kädet tässä matolla, niin lähdet vaan kuljettaa niitä käsiä ja venyttää sitä rankaa. Meet jopa oikein omien kylkiluiden yli. Hartiat pysyy rentoina, jos ne on täällä ylhäällä, ei nosteta korviin. Ja vielä viimeinen, se on paras. Venytä oikein pitkälle. Two-way stretch. Kahteen suuntaan. Tiivistä keskivartaloa, vahva scoop. Ja kasaan nikamalta ylös. Yes. Sitten tästä asennosta open leg rocker. Aloitetaan ensin vähän semmoisella preppiversiolla. Eli tuo vähän jalkoja lähemmäs. Edelleen tälleen pikkasen leveänä. Nappaa täältä säärien nilkkojen ulkopuolelta ja lähde vuorotellen nostamaan. Ja venyttämään sitä jalkaa. Ei tarvitse saada ihan suoraksi, jos on kireyttä. Se on fine. Sitten sä voit myös nostaa samaan aikaan ja laskea. Ja sitten sä voit jäädä tänne tasapainoilemaan. Ja jos sä haluat vähän niin kuin ekstra haastetta, niin sä voit kokeilla tästä asennosta nappaa jalat tavallaan vauhdista. Eli pikkasen pyöristät, vedät vahvaa scoopia, lähdet kallistua taakse ja ne jalat nousee, nappaat kiinni. Ja sitten voit keinahtaa taakse ja takas ylös. Ei haittaa, jos jalat tulee näin. Tässä on vähän epätasainen alusta, vaikea löytää tasapaino. Keinahda taakse ja takas ylös. Ja taakse. Ja ylös. Voi auttaa, että täällä takana päästät vähän jaloista irti ja nappaat täällä ylhäällä taas mukaan. Ja sitten tasapainoile. Pitkä selkä, vatsaa sisään ja ylös. Jalat yhteen ja tuo vaan alas. Hyvä. Sitten taas jalat maton leveydellä. Suora selkä, mennään sahaan. Eli pyöräytetään pari kertaa nyt hartioita oikein isosti ympyränä. Ja seuraavalla jätä kädet tänne taakse niin, että sä vielä näet ne. Mä näen mun sormenpäät täällä mun näkökentässä, mutta mulla on yläselkä aktiivisena. Eli ei ole tässä edessä pyöreällä selällä, vaan vahva tuki. Ja tästä näin. Kierto oikealle. Ja sit kurotat, sahat vasemmalla pikkurillalla oikeata pikkuvarvasta. Oikea käsi kääntyy täällä takana kämmenpuoli ylöspäin ja työnnät. Takas. Ja keskelle. Kierto. Ja nyt oikealla saha vasenta. Kierrä joka kerta vähän pidemmälle sieltä rangasta ja keskivartalosta. Nosta täällä takana oleva kädellä pois. Ja jos tää tuntuu epämukavalta olkapäille, niin voit pitää käsiä myös tässä harteilla ja tehdä vaan tätä kiertoa. Vähän kuin puristaisit tiskirätistä kaikki nesteet pois. Yes.
Sitten mennään thigh stretchiin. Eli tuu polvilteen. Jalat on lantion leveydellä. Eli mulla se nyt on about näin. Ja nyt tästä ei käännetä mitenkään häntää tänne koipien väliin. Saa olla suht neutraali asento, mutta tosi vahva tuki. Vahva skuuppi, vatsaa sisään ja ylös. Mieti, että sä oot 2 rautalevyn välissä. Kädet nousee ensin ylös. Ja sit lähdet taivuttaa taakse. Kädet tulee eteen. Eli pitäisi tuntua reisissä venytys. Ja sitten takaisin tulossa pakara aktivoituu ja reidet. Eli kallista taakse ja tuu eteen. Jos tuntuu, että tarvii vähän tasapainoa, voi pitää koko ajan kädet tässä edessä. Ja takana kato, että et lähde yläselällä vaan taivuttamaan taakse, vaan oikeasti pysyy suht suora linja. Ja otetaan vielä viimeinen. Yes. Sitten mennäänkin shoulder bridgeen, eli käy selin makuulle. Tuo kantapäitä aika lähelle pakaroita, kädet tulee vartalon viereen. Jalat saa olla nyt ihan kiinni toisissaan, ihan myös polvet yhteen. Ja tästä näin lähdetään pari kertaa vaan nostaa lantiota ylös. Ja sit rullaan nikamalta alas. Tunnustele vähän miltä tuntuu, tuntuuko puolieroja. Paina käsivarsilla vahvasti sinne mattoon, että on tuki. Kuurota polvilla poispäin susta, venytä oikein etureittä, vahva pakara. Seuraavalla jäädään ylös. Voit joko jäädä tähän pitoon tai sitten nostaa oikeata jalkaa ylös kohti kattoa ja lähteä laskemaan sitä alas ja ylös. Lantio pysyy koko ajan samalla korkeudella. Vielä viimeisen kerran. Ja sitten tuo koukussa takas. Ja vasemmalle. Alas, ylös. Kannattele lantiota. Vahva skuuppi. Ja koukussa alas. Ja sitten nikamalta rullaa lantio alas. Yes. Sitten käydään kylkimakuulle ja linjaa itsesi niin, että saat sen maton takareunan kanssa linjassa ja jalat tulee tänne alas etukulmaan. Kädet on täällä niskan takana ja sitten tää päällimmäinen käsi voi olla tässä rintakehän kohdalla tai sitten jos haluat vähän lisää haastetta, niin täällä kallon pohjassa. Tästä näin. Kato, että sä oot mahdollisimman paljon tän lonkkaluun päällä, ettei olla täällä ihan takana tai eteen käännyttynä. Tästä ja pikkasen haet sitä skuuppia, hyvää koreaktivointia. Nosta päällimmäinen jalka ylös ja lähdetään potkimaan sitä eteen ja taakse. Alimmainen jalka pysyy paikoillaan. Koita täällä takana oikein potkasta sieltä pakarasta niin, ettei lähde selkänotkolle. Hallitset liikkeen. Se voi olla aika pienikin. Ja viimeiset. Ja pysäytä jalat päällekkäin. Avaa pikkasen polvea ja koko jalkaa oikeastaan tonne ylös kohti taivasta tai kattoa. Ja sitten ylös, alas. Ja kun tuut alas, niin venytä, kurota sitä jalkaa poispäin sun keskikorvasta, yritä osua tuonne kantapäähän. Eli tunnet oikein, kun tästä näin kylki pitenee. Muista hengittää. Tehdään vielä 2. Ja mähän en osaa, kato, sinne tuli näköjään joku ampiainen.
Mä en osaa laskea ihan oikeasti, joten voi olla, että toistot on vähän sitä, mitä sun tottuu. Sitten pysäytetään jalka taas päällekkäin ja lähdetään tästä tekemään pientä ympyrää lonkasta. Pientä, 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 pientä. Ja vaihdetaan suunta. Pientä, pientä, pientä ympyrää. Ja sitten tehdään 3 isoa per suunta. Eli iso ympyrä ja stop. Iso ja stop. Iso ja stop. Ja sitten toiseen suuntaan. Tää on aika haastava pitää hallittuna. Yritä tehdä niin suurta kuin mahdollista. Yes. Sitten nostetaan molemmat jalat vähän ilmaa. Tuntuu täällä kyljessä. Ja lähdetään tästä näin saksia. Eli toinen jalka tulee eteen, toinen menee taakse. Vähän kuin tehtiin aikaisemmin siinä vatsasarjassa, mutta nyt vaan kyljelle. Mikään muu ei liiku kuin ne jalat. Jalat pysyy ilmassa. Venytä niitä pitkälle. Ja viimeinen. Tuo yhteen ja laske alas. Jotta saadaan vähän sisäreisiä lisää töitä, nostetaan tää päällimmäinen jalka eteen tähän lantion kohtaan, vähän lantion alapuolelle ristiin. Nappaa täältä nilkan takaa ja pyri pitämään polvea tonne kohti kattoa. Jos se on ihan tossa super epämukavaa, niin on ok pitää vähän alemmanakin. Mut koita vähän avata sitä lonkkaa, venyttää kivasti. Ja sitten tää takajalka, nilkka flexii ja lähde nostaa ylös ja alas. Mietit, että siellä sisäreisien välissä on joku magneetti, joka vetää niitä koko ajan lähemmäs. Ja aina kun jalka nousee ylös, niin keskivartalo tiivistyy. Vielä 2. Ja viimeinen. Ja sit ympyrät. Ja nyt katso, että se ympyrä tulee sieltä lonkasta, ettei nilkka lähde vetää tai polvi. Vaan kuuratat, jalka pysyy suorana. Niin suurta kuin mahdollista. Sisäreisi töihin. Ja toinen suunta. Yes. Sitten käy vatsalteen. Kädet tulee tähän otsan alle. Ja nosta jalkoja pikkasen tälleen ylös. Ja tästä näin lähde hakkaa jalkoja yhteen. Kurota, kurota, kurota. Beat, beat, beat. Ja 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pito, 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 purista. Ja uudestaan 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tästä sä voit vaan suoraan kääntyä toiselle kyljelle. Mä käännyn nyt ihan toisin päin, niin mä oon naama teihin. Noin. Taas linjaat itse sen maton takareunan kanssa. Jalat tulee etuviistoon. Kädet voi olla tosissaan täällä tai sitten taas edessä. Ja sitten jalkaa pikkasen ylös ja potkut eteen, eteen, taakse, taakse. Kurota pitkälle, eteen ja taakse. Ja pysäytä päällekkäin. Taas sitä pientä aukikiertoa sieltä lonkasta. Pakara aktivoituu. Ja nosta ylös. Ja kuurottaen alas. Vahva tuki vatsassa. Ja pysäytä päällekkäin. Pienet ympyrät. Ja vaihda suunta. Ja sitten tuli ne 3 isoa. Eli niin suurta ympyrää kuin vaan saat sieltä lonkasta. Tehtiin vähän niin kuin aikaisemmin seliltäänkin. Ja toinen suunta. Tää on vaikeampi puoli mulle. Yes. Sitten nostettiin molemmat jalat ilmaan. Ja sakset. Venytä jalkoja eri suuntiin. Mikään muu ei liiku. Ja viimeinen. Tuo jalat yhteen ja laske. Sitten päällimmäinen jalka taas eteen ristiin. Takaa nilkasta kiinni.
Pikkasen linjaat jalkaa ja ylös ja alas. Ihanasti lonkka naksahti. Ja ympyrät taas sieltä lonkasta niin suurta kuin lähtee. Siellä on se magneetti reisien välissä. Ja suunta. Ja sit lasketaan. Hyvä. Sitten mennään teaseriin. Tästäkin nyt ensimmäinen vaihtoehto on niin, että sä tuot polvia vähän tälleen koukkuun. Ja yhteen. Nosta oikeata jalkaa ensin ylös niin, että polvet on liimattuna. Kurota varpaisiin, lähde laskeutuu alas ja ylös. Ja sit aina vaihat sitä suorana olevaa jalkaa. Jos haluat vähän haastavamman, niin sä voit nostaa molemmat jalat ylös. Laskee alas ja ylös. Alas ja ylös. Ja vielä. Jätä jalat sinne ylös. Kädet nousee ylös ja laske jalkoja alas ja ylös. Voi tehdä myös vuorojaloin, jos on helpompi. Ja jätä jalat ylös. Ja sit lähdetään rullaa kaikki alas. Silmät ja varpaat samaan aikaan. Kädet käy takana. Nousee ylös. Ja nosta kaikki taas ylös. Ja uudestaan. Rullaa sieltä tosi vahva skuuppi. Tasapaino. Ja viimeinen. Tee tästä kaunein. Smile. Ja sitten lasketaan alas. Hyvä. Käydään vatsalteen. Ruvetaan vähän uimaan. Sopii hyvin tähän mökkiteemaan. Tän jälkeen ainakin meitsi pulahtaa järveen. Alright. Tästä näin. Kurota jalkoja pitkälle ja käsiä pitkälle eteen. Katse saa olla vähän etuviistoon. Ei taiteta niskaa liikaa. Ja nosta ensin oikea käsi, vasen jalka. Ja laske. Vasen käsi, oikea jalka. Taas se fiilis, että joku vetää sua kahteen eri suuntaan. Nostetaan samaa aikaa kädet, jalat ja lähde uimaan. Ui, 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 ui. Anna mennä. Vatsaa sisään ja ylös. Kurota kahteen suuntaan. Ja stop. Hyvä. Pyöristetään takana. Ja sitten mennään leg pull fronttiin, eli lankkuasento. Kannat yhteen, varpaat erilleen. Ota tukeva asento. Voit myös pysyä tässä pelkästään. Tai sit voit nostaa jalkaa, nilkkaa koukkuun, ojenna, vaihto. Koukkuun, ojenna, vaihto. Vahva skuuppi. Koko kroppa on kuin a rod of steel. Viimeinen. Ja laske sivulle. Tehdään ihana merenneitovenytys. Eli tuo jalat tälleen koukussa päällekkäin. Jos tarvit lisää tilaa, niin voi olla tälleen lomittain. Se on ihan fine. Ja tästä nappaa nilkasta kiinni ja toinen käsi nousee ylös. Lähdet taivuttamaan vasemmalle. Avaa kädet teen kautta. Tukeudu kyynärvarteen ja nosta oikein ittees ylös ja venytä.
Ja sitten kyljen avulla takas ylös. Nyt oikein nautit siitä venytyksestä, hengität sinne kylkiin. Samalla vahvistetaan. Tehdään vielä yksi tälle puolelle. Ja voit nappaa täältä niskasta ja katsoa vähän kainalon ali. Ihan kuin nukkuva joutsen. Ja avaa. Ja jotta päästäisiin toiselle puolelle, niin pyöräytä jalat vaan etukautta. Ja oot jo asennossa. Ja sitten vasen käsi ylös. Taivuta oikealle. Hengitä syvään. Ja taivuta vasemmalle. Nosta kylkeä. Nauti venytyksestä. Ollaan jo treenin loppupuolella. Tehdään vielä yksi. Ja tällä viimeisellä nappaa taas sieltä niskasta ja käännä vähän, kato kainalon ali. Yes. Sitten vielä vähän rullaillaan. Eli otetaan seal. Mä näytän näin eteenpäin eka. Eli sukella käsillä täältä jalkojen takaa ja nappaa tästä jalkaterien ulkosyrjästä. Niin, että sä saat pikkasen tuotua jalkapohjiin näin yhteen, mutta sit kyynärpäillä työnnät tavallaan jalkoja pois, mutta jalat vastustaa. Eli sä luot itse sen voiman sinne sisäreisiin. Käänny nyt oikein päin. Ja tästä näin. Clap, clap, clap. Rullaa ja tuu takas. Clap, clap, clap. Rullaa ja tuu takas. Sitten voidaan lisätä tuolla takana myös noi taputukset. Eli 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Seuraavalla kokeillaan tulla vauhdista ylös. Mä näytän ensin ja sitten voit tehdä sen jälkeen. Tai sitten tuut ihan omalla tavalla ylös. Eli mene taakse, vapauta, jalat ristiin, nouset ylös. Ja sit sä voit kääntyä valmiiksi. Jos toi ei tunnu okolta, voit pausettaa, harjoitella pari kertaa tai sitten tuut ihan omalla tavalla ylös. Nyt seistään taas täällä maton toisessa päädyssä. Kannat yhdessä, varpaat erillään. Mennään push-uppeihin. Punnerrukset, mun inhokki. Katsotaan mitä tästä tulee. Kädet nousee ylös. Ja tästä näin. Et lähde vaan taivuttaa lantiota taakse, vaan pyrit pitämään sen kasassa ja lähdet vatsasta vetää sisään ja ylös. Taivuttaa alas, vahva skuuppi. Ja sitten oikea käsi, vasen käsi, oikea käsi. Saat punnerusasennossa ja 3 punnerusta, sellaista mitä itse saat. 1, 2, 3. Ja sitten takas. Vasen, oikea vasen. Ja rulla ylös. Ja tehdään vielä toinen kiekka. Kädet kurottaa. Scoopin avulla pyöristä alas. Kämmeneet lattiaan. Ja vasen, oikea, vasen. 3 punnerusta. 1, 2, 3. Ja kävele takas. Ja rullataan. Paina kädet sivulle. Ja jotta lopetetaan nyt näin seisten, niin ota jalat taas siihen, kannat yhteen, varpaat erilleen. Kädet tähän eteen hartian korkeudelle.
Nousi lappailleen ja tehdään tästä näin muutama kyykky. Voit pitää kannat myös alhaalla, jos tää on liikaa. Kasva paljon pituutta. Koko kroppa tekee töitä. Vielä 2. Ja viimeinen. Jää ylös. Paina kädet tänne vartalon vierelle. Työnnä taakse. Katse sivulle. Sivulle. Ja tuo eteen. Kannat alas. Tehdään uudestaan. Chest expansion. Ja vielä viimeinen. Sisäänhengityksellä ylös. Kädet työntää taakse. Katse. Katse. Ja uloshengityksellä takas. Me ollaan valmiita. Huipputyötä. Toivottavasti tässä oli sulle hyvä treeni. Tän voi tehdä tosissaan missä vaan. Aika nopsaa, minimaalivälineet. Valitset itse ne variaatiot, mitä teet. Voit haastaa tekemällä vähän ripeämmin, enemmän toistoja, vähemmän toistoja, jos tarvii helpottaa. Ihan teet tästä sun oma treeni. Nähdään toivottavasti jatkossakin. Moikka!